Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Ottamatta nyt kantaa siihen, pitäisikö Katalonia voida itsenäistyä tietyin reunaehdoin vai ei. Pitäis. Niin sunnuntainen Espanjan hallituksen reagointi katalaanien haluun äänestää itsenäisyydestään oli kaikilla mittareilla täysin ylimitoitettu, epäoikeudenmukainen ja tarpeeton. Lähes 1000 ihmistä loukkaantui, kun poliisi väkivalloin sulki äänestyspaikkoja, takavarikoi äänestyslipukkeita ja pieksi äänestäjiä. Mä en ymmärrä Espanjan hallituksen totalitaristista vallankäyttöä erityisesti siksi, että jos tällä äänestyksen tuloksella ei kuitenkaan ole mitään legitimiteettiä ja eikä se johda itsenäistymiseen, niin miksi tuo äänestys piti yrittää estää väkivalloin? Mitä ihmeen hyötyä kansalaisten kimppuun hyökkäämisestä voi saada tällaisessa tilanteessa? Mä toivon suomalaisten poliitikkojen reagoivan asia suoraselkäisesti ja sillä vakavuudella, johon meidän oma historia pienenä kielivähemmistönä tyrannien varjossa meidät mun mielestä velvoittaa. Tyylipisteitä ropisee niin kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpolle kuin oppositionkin puheenjohtajille ja muille aktiiveille. Mutta Suomen ulkopoliittisella johdolla on aika paljon petrattavaa tässä hommassa. Pääministeri Matti Vanhanen komppas ulkoministeri Timo Soinia ennen niin rehvakasta itsenäisyyssoturia, kun hän keskittyi keksimään tekosyitä sille, miksei selkä enää pysy suorassa. Soinin mielestä somekommentoijilla on lähtenyt mopo keuliin, vaikka tällaisen vapausaatetta kannattavan tavan kansalaisen mielestä se mopo on kyllä karannut rotkoon niiltä, jotka pieksee itsenäisyyttään demokratian ja parlamentarismin kautta havittelevia katalaaneja. Siinä missä Vanhanen ei kyennyt edes tuomitteen kumiluotien käyttämistä äänestäjien paimentamisessa, läti Soini pehmeitä paskiterrorismista ja Skotlannin itsenäistymisäänestyksestä. Soinille muistutukseksi, että Skotlannissa poliisi ei summittaisesti pieksen äänestäjiä ja saati varastanut äänestyslipukkeita. Ja jos paskiterrorismista on huolissaan, niin mikäköhän mahtaisi olla se nopein tapa saada niitä terroristeja aikaiseksi, jos nyt ei maan sisällä asuvan kielivähemmistön järjestelmällinen kyykyttäminen. Näyttääkin siltä, että Timo Soinista, tuosta entisestä EU-rakkikoirasta, on tullut EU-sylikoira. Jean-Claude Junckerin ja EU-komission kuuhittu puudeli, jonka testosteronitasot riittää enää vaan niin eläkepäivien turvaksi luvattua palkintovirkaa. Meillä päin tuollaisia tyyppejä sanotaan selkärangattomiksi paskahousuiksi. Soinin, Vanhasen ja muiden Espanjan hallituksen väkivaltaisia toimia valkopesevien mielestä ei ole EUn tehtävä puuttua sen jäsenmaiden sisäpoliittisen turbulenssiin. Tämä lausunto osoittaa typeryttävää kaksinaismoraalia ottaen huomioon, että EU puuttuu direktiivituluvan kautta suoraan jäsenmaittensa sisäisen päätöksentekoon jatkuvasti. EU on myös tuominut muun muassa Venezuelan hallituksen hyökkäykset demokratiaa vaativia kansalaisia kohtaan, ja EUn johdolla sen jäsenmaat on asettaneet sanktioita Ukrainaa hyökänneille Venäjälle. Millaisen kuvan EU-johtajat antaa itsestään ja edustamastaan järjestöstä, kun ne nousee puolustamaan EUn ulkopuolista negatiivista demokratiakehitystä, mutta kohauttelevat olkapäätään EU-maan kurmottaessa omia kansalaisiaan? Toki näitä erilaisia reaktioita on nyt nähty vähän joka suunnasta. Esimerkiksi keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä lähetti Espanjan suurlähettiläälle uhkailuviesti, jossa sanoi, että tulisi pitämään huolta viestin saajan joutumisesta vastuuseen, ellei viestissä esitettyä vaatimusta täytettäisi. Mä kyselin Kärnältä asiasta Facebookissa, missä hän ilmoitti, että kyseessä oli tahallinen provosointi. Toiveena on suurlähettilän primitiivireaktio, jonka maailma sai nähdä. Myöhemmin Kärnä totesi, ettei kyseessä ollut uhka suurlähettilästä kohtaan, vaan koko Espanjan valtiota kohtaan, mikä saa viestin kuulostaa vieläkin harkitsemattomammalta kaikessa suuruehulluessaan. Kärnän mielestä hänellä oli oikein kansalta saatu mandaatti tähän or else-uhkailuun, jolla suurlähettilään mukaan voi olla jopa turvallisuuspoliittisia vaikutuksia. Mä pitäisin tätä jo kohtuullisen vakavasti otettavana viestinä ottaen huomioon itäisen naapurin aggressiivisen ulkopolitiikan ja kansainvälisen yhteisön tehottomuuden maailman kriisipesäkkeiden hoidossa. On yksi asia puolustaa oikeudenmukaisuutta kertomalla oma mielipiteensä julkisesti. Sellaiseen kansanedustajallakin tulee olla oikeus. Mutta jos yksinäinen kansanedustaja lähettää vieraan vallan diplomaatille
teet niin kuin käsken tai saat katua tyyppisen uhkauksen provosoidakseen tahallaan ja julkaisee vielä diplomaatin sähköposteja sosiaalisessa mediassa, niin on kyllä pakko kysyä, että onko ulkopolitiikan hoidossa presidentillä, valtioneuvostolla, ulkoministerillä tai edes hallituksella enää mitään merkitystä? Vai johtaako Suomen ulkopolitiikkaa joku satunnainen teinipojan lailla sentterit pystyssä uhova julkisuudenkipiä kansanedustaja? Kaikkein häiritsevintä tässä touhussa kuitenkin on se, että vaikka EU:ta kovasti markkinoidaan eurooppalaisena, demokratiaa ja itsenäisyyttä korostavana rauhanprojektina, niin mikä sen uskottavuus on, jos se ei estä jäsenvaltioitaan hyökkäämästä rauhanomaisia kansalaisiaan kohtaan? Tällöin herää väkisinkin kysymys, onko EU oikeasti rauhanprojekti vai tie kohti uutta tyrannia? Vaikka itsenäisten kansallisvaltioiden oikeus alueisiinsa on selkeä, niin onko meidän realistista ajatella, että jonkin alueen EU-maasta irtautuminen ja itsenäistyminen pitäisi olla täysin mahdotonta tästä ikuisuuteen asti? Että EU-rajojen sisään jäänyt alueellinen, etninen tai kielellinen ryhmittymä ei koskaan enää voisi lunastaa oikeutta omaan hallintoonsa demokratia- ja rauhallisen neuvotteluprosessin kautta. Vaan Euroopan alueella valtioiden rajat on nyt betonoitu siihen asti, että joku on taas valmis vuodattaa verta oikeudenmukaisuuden puolesta. Vaikka tämä Katalonian soppa heikentää erityisesti Espanjan hallituksen uskottavuutta, on sen välillinen vaikutus EU:n uskottavuuteen demokraattisena rauhanprojektina murskaava. Vuosi vuodelta näyttää enemmän ja enemmän siltä, että EU:sta on tullut itse itseään varten olemassa oleva hallintokolossi, jonka virkailijoiden ja poliitikkojen tärkein tehtävä on varmistaa heitä ruokkivan tulonsiirtohimmelin pystyssä pysyminen. Suomi liittyy Euroopan unioniin toiveena olla lähempänä muuta Eurooppaa ja länsimaita. Monelta osalta nämä tavoitteet on toteutuneetkin, mutta toisaalta hyvin taloutta hoitaneista suomalaisista tehtiin ensin muiden maiden perselyjen nettomaksaja, ja nyt kun meidän kansantalous kyykkäs vuosikymmeneksi, on meillä riskinä joutua fiat-rahalla velkaelvyttävän keskuspankin panttivangiksi. EU-päätöksentekoon isommille EU-maille sisälleivottu mahdollisuus edunvalvontaan meidän pienempien EU-maiden kustannuksella johti meidän tilanteeseen, jossa Suomea on vaikea voittaa, jos EU ajattuu sellaisen kriisiin, jota kohti se on hiljalleen vuosikymmenien saatossa ajautunut. Suomalaisten poliitikkojen, erityisesti EU-sellaisten, kesken tuntuu vallitsevan hellyttävä yksimielisyys EU-liittovaltiokehityksen autuesta ja siitä, kuinka suomalaisten tulee olla EU-integraation kärkimaa? Poikkeuksena tietysti jotkut perussuomalaiset ja Paavo Väyryset, joten idealismi EU-sta, emusta ja muista liitoista irtisanoutumisen suhteen on lapsenuskosta ottaa huomioon, millainen nouseva diktatuuri itänaapurissamme oikein on. Ja kuinka paljon Suomi hyötyy vapaakaupasta. Hyvin harva, jos yksikään suomalainen poliitikko on ottanut kantaa muiden vaihtoehtojen kuin EU-integraation syventämisen tai EU-sta eroamisen välillä. EUlla on ollut jo pitkä identiteetti- ja imagokriisi, joka on esimerkiksi kulminoitunut jo Iso-Britannian EU-eroon ja jopa äärikansallismielisten puolueiden nousuun ympäri Eurooppaa. Kenen tahansa tällaista kehitystä vastustavan pitäisikin viimeistään nyt lopettaa se vitun kumbajan laulaminen sekä erilaisten hashtagien takana unelmointi ja tosissaan pohtia, miten EU muuttuisi tästä eurooppalaisia kansoja hitaasti erilleen ajavasta voimasta meitä taas vahvasti yhdistäväksi vaikuttajaksi. Tästä mun ränttäilystä ja naukumisesta joku voisi virheellisesti saada musta kuvan EU-vastustajana, mutta mä en todellakaan oo semmonen, vaan mä haluan vaan olla realistinen, kun me analysoidaan EU-nykytilaa. En mä halua EU-hajoavan, mutta mä näen sen välttämiseksi ainoana vaihtoehtona sen, että EU palaa alkuperäiseen muotonsa vapaakauppa-alueena, jonka sisällä pääomat, tavarat ja työvoima voi liikkua esteettä. Näin me saatais globaalin markkinatalouden ja vapaakaupan tuomat hyödyt, samalla kun eurooppalaisten kansallisvaltioiden itsenäisyyttä vahvistettaisiin ja EU-hallintokolossin kuluja saatais leikattua EU-veronmaksajien eduksi. Se on mun mielestä paljon parempi vaihtoehto kuin Euroopan unionin mureneminen ulkoreunalta ja lopulta koko projektin kaatuminen omaan mahdottomuuteensa. Tämmöstä tällä kertaa. Jos nämä mun jutut resonoi sussa millään tavalla, hyvässä tai pahassa, niin muista painaa tuosta alta peukkua ylös tai alaspäin. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa, muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu jatkaa vaikka juttua Facebookissa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. Media.
Mediocre! Noin. Harri en pullero. Oi pullerino, sä joudut videolle, voi niuku nauku, voi niuku nauku nyt. Paas mennään. Saat sitten ruuasesta.